No niin, tällä erää puhutaan hiukan ketun äänellä houkuttelusta. Elikkä mulla on tässä Dan Thompsonin PC5-pilli, joka on puhallettava pienen jäniksen hätähuutopilli, mutta tässä on riittävän korkea ääni ketun äänen tekemiseen. Ketullahan on aika paljon erilaisia ääniä, mutta tietyt äänet on todella tehokkaita ketun houkuttelussa, varsinkin kiima-aikaan. Eli tutustutaan seuraavaksi niihin. Ketun varoitusääni on lyhyt ja kettu usein toistelee sitä 2, 3, 4 sarjoissa. Ketun varoitusääni kuulostaa suurin piirtein tältä. Eli se on suhteellisen lyhyt. Se vähän muistuttaa metsäkaurin varoitusääntä, mutta ei ole niin rosoinen. Pilliin, ja varsinkin kun pilliin puhalletaan, on käsillä suuri merkitys. Eli laitetaan pilli normaalisti tuohon, kuten esim. Sorsapilli. Sitten lasketaan toinen käsi tuohon rennosti päälle. Tänne jää pieni aukko. Sitten harjoitellaan se, että miten saadaan mahdollisimman luonnollinen ketun ääni, kuinka paljon puristetaan, kuinka paljon jätetään auki. Mulla on aika rennosti tässä ja aika lailla auki. Sitten mä sanon itse asiassa, kun mä varoitusääntä puhallan, niin mä sanon pilliin itse asiassa nimenomaan eli näin. Mä pikkusen ehkä siihen alkuun lisää rosua, eli tämmöstä näin. Ketun varoitusäänestä on nyt siirretty sitten siihen rauhallisempaan versioon, pitempään versioon. Eli kuinka tämä puhalletaan? No se puhalletaan aivan samalla tavalla kuin tuo lyhempi varoitusääni. Mutta se on rauhallisempi, se on pitempi. Se kuulostaa suurin piirtein tältä. Näin kettu sanoo. Sitten sama sanotaan pilliin. Pikkusen rosoa alkuun ja sitten annetaan se rauhallisesti tulla alusta loppuun. Ketun kiima-aikaisen houkuttelun tyypillisimpiä ja tehokkaimpia ääniä on ketun haukkusarja, jolla kettu ilmoittaa reviiristään ja itsestään muille. Se on luonnossa aika rosonen ja silloin täytyy muistaa, että pikkusen saa sitä raspia sinne lisätä, kun tätä ääntä tekee. Se kuulostaa näin ilman pilliä sanottuna tältä. Hei, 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 hei! Tällä kettu esim. Uroskettu mahtailee vieraille uroksille ja vastaavasti ilmoittaa naaraille omasta vahvuudestaan alueella. Pilliin mä itse asiassa sanon aika lailla ja pillin kautta se kuulostaa tältä. Ja se lisäksi, että mä sanon tulee niin mä painan kieleni alahampaitten taakse rennoksi. Eli sanon suurin piirtein pilliin näin.